Riipisen kotimaiset liikelahjat. Riipisen.fi. Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki. Terve, terve. Tämä ohjelma on mystisempi kuin tuplakättelijä ja toisaalta feikimpi kuin Ylen hiihtolähetysten soundimaisema. Jotkut sanoivat, että tämä ohjelma on myös tuplakäteltävä. Se on tietysti asia erikseen. Hän on Arto Hanska Koskelo. Itse olen Jussi Sauva Heikelä. Tervetuloa mukaan. 23 minuuttia jälleen palveluksessanne. Jatkamme tänään Yhdysvaltojen yliopistoskandaalin perkaamista. Rehtorit olivat kongressin kuultavina, eivätkä oikein osanneet tuomita kansanmurhapuheita kampuksilla. Kohu oli valmis ja perästä kuului. Lisäksi aiheenamme tänään hyönteiset, nuo pienet viheliäiset otukset, joita on maailmassa noin triljoona kappaletta. Kyllä, siinä on tosiaan 18.0. All right. Palataan kuitenkin alkuun järkyttäviin tapahtumiin itsenäisyyspäivänä. En puhu tuplakättelijästä, vaan siitä, mitä tapahtui Töölön kaupunginosassa Helsingissä. Siellähän mielenosoittajat ja sitten toisaalta poliisi törmäsivät karulla tavalla. No, törkeä poliisiväkivaltaa. Paljon pidätyksiä ja porua myös jälkikäteen. Mulle sattuu eteeni tämä eräs herrasmies, jota haastateltiin, kun poliisihevonen oli töytäissyt hänet kumoon. Jäi äsken poliisihevosen alle. Miten sinä kävi? No varmaankin oli sellainen, että satuin olemaan sivullinen uhri. Poliisilla on helvetin koulutetut hevoset. Ja kyllä niiden kanssa pitäisi olla varmaa liikkuminen, ettei jää ketään alle. Ja tää on ihan liioteltua. Sateenkaarisorvikkaat ja rauhaa ja solidaarisuutta. Vaalean punainen Pink Panther hattu. Minkä kertomen annat sille, että tämä kaveri on lopulta trollaaja, joka on laittanut nämä varusteet päälle ja ikään kuin tässä tekee suullisesti oman roolinsa. Ja mä haluaisin uskoa, että maailmassa voisi olla näin taitavaa performanssia. Valitettavasti mä annan tuolle aika matalan kertoimen. Mä en usko, että tämä itse asiassa on kovinkaan feikattu homma. Vaan niin silloin se olisi korkein se kerroin. Eli niin, siellä matalan niin kertoimen, niin silloin se on todennäköisempää. Ihan kummiva. Älä kysy multa kertoimista. No niin. Mutta mä luulen, että hän vietti tuossa itsenäisyyspäivää niin kuin se kuuluu, eli ei ihan selvinpäin ollut ja joutui siinä sitten järkyttävän rikoksen uhriksi. Siis poliisihevosethan ovat sitä varten, että niille työnnetään ihmisiä kumoon ja näin sitten kävi. Kyllä. Joo, jotenkin tämän puheen parresta vaan mulle tulee mieleen tästä kaverista, että voisiko tässä olla myös tämmöinen niin kuin käänteinen nerokkuus. Eli että hankkiudutaan sinne ja jopa hankkiudutaan linjalle poliisihevosen kanssa ja sen jälkeen, no, tässä lopputulos. No, pitäisi mennä katsomaan hommafoorumilta, että miten siellä käsitellään tätä aihepiiriä, tai ehkä ylilaudalle. Jos se olisi joku aktiivi sieltä päin, niin mä luulen, että siellä saattaisi olla ihan hyvät läpät siinä. Itse ei voi vastustaa enää kiusausta, paljastaa itseään, niinkö? Mutta sulla ei ole tarpeeksi luottamusta nyt näihin meidän aktivisteihin. Mulla taas on, ja mä uskallan sen perusteella epäillä, että kyllähän nyt oikeasti oli vain uhri, joka sattui paikalle. Ihan. Poliisi oli kyllä siinä kohtaa jo käskenyt sen mielenosoituksen hajaantumaan. Siinähän siis pyrittiin estämään laillinen kulkue, jolla oli luvat ja kaikki kondiksessa, ja se ei sitten jotenkin mennyt vaan jakaukseen, ja tämä oli lopputulos. Varmaankin oli sivullinen uhri, kuten hän itse siinä sanoo. Sitten eräänlainen jatkojuttu, jos sallit, ennen kuin mennään noihin Yhdysvaltain kongressikuulemisiin, niin otetaan vielä jatkis Jönköpingistä. Mehän muistetaan pari viikon takaa uutinen, jossa Raymond Paska. Ei. Kyllä. Raymond Paskan ripuli helvetti. Niin on tullut nyt lisää informaatiota. New shit has come to light. Okei, onko meillä tietoa patogeenista, joka aiheutti sen paskamyrskyn? Persilja. Persilja? Persilja. Kaikkein viattomin vihannesten joukossa tai yrttien joukossa. Siis persiljaa nyt ei voi millään tavalla epäillä taudin aiheuttajaksi. Se oli totaalinen systeemin nollaus, konferenssiin osallistunut paska, silloin ruoti jo aiemmin. Ja se, mikä mua hämmästyttää, että persiljassa on epäilty nyt olleen E-coli-bakteereita, jotka kuulostaa lähinnä jotain ysäri-pseudoteknopumpulta. No se, mitä nyt E-colista tiedän, mikä on hyvin vähän, niin yleensä se liittyy pesemättömiin käsiin ja ihmisen ulosteeseen. Onko se sama kuin E-type?
Todennäköisesti joo. Ilmeisesti joku ei ole nyt pessyt käsiä sitten ihan kunnolla ja persilja on nyt tässä sijaiskärsijänä, sitä sitten syytellään jalo persilja. Saa syyt niskoja sen takia, että kokki on raapinut persettä. Persilista tehtiin ikään kuin biologisen sodankäynnin väline. Persiljaa ja perseen raapimista. Sinänsä kyllä ymmärrän tämän. Mutta mitä muuta yhteyden voit odottaa, kun kuntapamput kokoontuvat, kuin perseen raapimista? Kysyn. Niin. Oliko tämä itse asiassa jonkinlainen sabotaasi? Kenties näin. Hei, tässä on jouluovella. Ja nyt sellainen juttu tässä kaikille ennen joulua olisi nimittäin korkea aika toimia. Esimerkiksi tänään. Mikäli on joululahjat ostamatta perheenjäsenelle, yhteistyökumppanille tai vastaaville edunsaajille. Meillä olisi sulle kuule täsmä ratkaisu. Riipisen korkeatasoiset kuivalihat, liikelahjat ja kotimaiset gastronomiset herkut. Ne on parempi lahja kuin villasukka pari tai sama tietokirja kahteen kertaan. Eikö se on ihan oikein? Tällaisia väsyneitä joululahjoja ihmiset lähettelee toisilleen vuodesta toiseen, vaikka ne ketään kiinnostaa, niin parempihan olisi jotain herkullista syötävää vielä kotimaisena. You can do better, people. Niin. Jos nyt laitat tilauksen vetämään heti, niin ehtii pukin konttiin näppärästi. Ja jos et tänään ehdi, niin laita huomenna. Joulustressistä poistuu leijona osa, kun saat paketit hommattua. Siellä on valmiita kivan näköisiä maistuvia kokonaisuuksia, joten ei muuta kuin klikkailemaan. Löydät linkin tuosta alta tuttuun tapaan. Sinne siis. Mutta joo, viime viikolla uutisoimme tässä lähetyksessä, että Yhdysvaltain kongressissa oli kuultavina MIT:n, Harvardin ja Penn Statein yliopistojen bossit. Ja heiltä tivattiin oikeastaan kaikilta sitä yhtä asiaa. Nimittäin sitä, että jos puhutaan pahoja kampuksella, mitä tulee Israeliin ja juutalaisiin ja vaaditaan israelaisten kansanmurhaa, niin onko se huonoa käytöstä ja onko se tuomittavaa? Onko se ikävää puhetta, häirintää tai jopa vihapuhetta? Mm. Otetaan muistin virkistykseksi ihan lyhyt pätkä tästä kuulemisesta. Tässä Stefanik kuulustelee ja McGill vastaa. It's a context-dependent decision. That's your testimony today. Calling for the genocide of Jews is depending upon the context. That is not bullying or harassment. This is the easiest question to answer yes, Ms. McGill. So is your testimony that you will not answer yes? If it is, if the speech yes becomes, no. If the speech becomes conduct, it can be harassment. Yes. No conduct niin. Meaning commitment. Siinä vaiheessa, kun laitetaan siis kansanmurha livenä tulille, niin siinä vaiheessa se on vasta häirintää. Tämä oli se suora. Tämä oli erikoinen kannanotto. Yleensäkin kampuksella nyt on ollut aika tiukkaa tämä puheen sääntely jo viimeiset 30 vuotta. Poliittisen korrektiuden ajosta lähtien. Ja nyt kävi sitten sillä tavalla, että tämä Pennin rehtori Liz McGill joutui eroamaan. Joku kirjoitti Twitteriin, että one down, two to go. Eli mä en tiedä nyt sitten, että miten käy Harvardin ja MIT:n vastaaville pampuille. Mutta tässähän kävi sellainen ikävä puoli tähän Pennsylvaniaan liittyen, että ikävällä tavalla rahoittaja, joka oli niin pitkään tukenut kyseistä opinahjoa, niin veti rahansa pois. Yksi rahoittaja veti, mutta nämä isoimmat rahoittajat, joihin voidaan mennä kohta, niin eivät ainakaan vielä ole hetkahtaneet. Mm-hmm. Mutta tämä oli tosiaan tämä Elise Stefanik, tämä kuulustelija, tämä kongressin edustaja, joka kirjoitti sitten one down, two to go. Eli hän hakee nyt päänahkoja myös Harvardista ja MIT:stä. Eikä ole ainoa, yli 70 lainsäätäjää ovat vaatineet, että Harvard, MIT ja Penn antaisivat monoa rehtoreille. Sellaisen uutisen näin, että 100 miljoonaa dollaria lähti rahoituksesta, mitä tulee Pennsylvaniaan, johtuen siitä, että eräs kaveri, jolla nyt sattumoisin oli taustaa valitun kansan parissa, niin totesi, että tällaista kuraa mä en enää rahoittele. Hänelle ei maistunut se sitten se keskustelu. Mutta 100 miljoonaa versus monta miljardia, se on nyt se iso pähkinä tässä. Ilmeisestikin Yhdysvaltojen yliopistot saavat ulkomailta rahaa. 200 amerikkalaista kollegia ja yliopistoa saa noin 13 miljardia dollaria vuosittain ulkomaalaisilta valtioilta. Eli se rahan määrä, mikä virtaa siihen systeemiin regiimeistä, jotka ei todellakaan allekirjoita mitään sananvapauden periaatteita, on valtava. Ja listan ylimpänä on Qatar,
arabivaltio, joka tunnetaan monista asioista, muun muassa näistä kisoista, jotka siellä järjestettiin. Rakkaudesta jalkapalloon, älä nyt ala viha puhumaan tässä. He halusivat vain tehdä hyvää hyville. Heidät tunnetaan myös siitä, että tämä pahamaineisen Hamas-terroristijärjestön johtajat ovat siellä, nauttivat suojelusta ja asustelevat siellä Katarissa päin. Eli tällaiset tahot sitten rahoittavat länsimaalaisia yliopistoja ja sitten me ihmetellään lopputulosta, että mikä on, kun ei kovastikaan haluta tuomita välttämättä kansanmurhaa, sikäli kun se kohdistuu juutalaiseen vähemmistöön. Ikävällä tavalla on kirjoiteltu myös tästä Saudi-Arabiasta viime aikoina, mitä tulee Hamasin tukemiseen, mutta ehkä se on aihe erikseen, mennään siihen joku toinen päivä. Tämä ei yllätä ja kuumottavaa on se, että nämä miljardiyliopistot, jotka muutenkin, jos mä oon ymmärtänyt, että lukukausimaksu, niin se on niin kuin saatanan jäätävä ihan virallistenkin tutkimusten mukaan, niin se ei pelkästään riitä, vaan sen lisäksi tarvitaan aikamoinen kasa rahoitusta muualta, niin kenelle tämä kaikki niin kuin fyrkka lopulta valuu? Se olisi niin kuin kiva kuulla siitäkin. Se on hyvä kysymys. Mä luulen, että ne on jonkin sortin rahasampoja ja se on totta, että niiden tutkintojen hinta on noussut eksponentiaalisesti suhteessa yleiseen palkkakehitykseen. Eli yliopistoista on tullut merkittävästi kalliimpia niille opiskelijoille kuin aikaisemmin. Sellainen asia on huomioitava, että yhä suurempi osa jenkkiyliopistojen henkilökunnasta on avoimesti vasemmistolaisia, mikä seurauksena akatemia on syntynyt tämmöinen sananvapauden vastainen ilmapiiri, jossa suhtaudutaan liberalismiin, siis länsimaalaisen kulttuurin peruskivijalkaa, niin pessimistisesti, skeptisesti, jopa vähän niin kuin kyynisesti. Mm. Ja tällainenkin faktatieto pomppasi silmilleni tuosta Lukianoffin uudesta kirjasta, Canceling of the American Mind, missä tätä hommaa vähän perataan, että yliopistoista on canceloitu, siis savustettu ulos, enemmän henkilökuntaa ideologisista syistä kuin McCarthyn kommunistivainojen aikaa 50-luvulla. Ja silloin siitä tehtiin aika iso numero tästä kommunistivainosta. Silloin, jos olit niin vähänkään kallellaan vasemmalle, niin sut puhdistettiin järjestelmästä vekeä. Se on sellainen aikakausi, jota amerikkalaiset ovat osanneet hävetä kyllä myöhemmin. Mutta siis vaikuttaa, että tämä nykytilanne viimeiset 3-4 vuotta niin on jo mittakaavaltaan suuremman kokoluokan ongelma kuin McCarthyn kommunistivainot. No silloin, kun 7.10. alkoi tapahtumaan Israelin maaperällä tai Palestiinassa, miten vaan, niin otettiin puheeksi, mekin spekuloitiin sen jälkeen tässä sillä vaihtoehdolla, että onko tämä nyt jokinlainen vedenjakaja tässä kaikessa voke-ajattelussa, että joutuuko lopulta tämä systeemi sellaiseen ristiriitaan, missä ei yksinkertaisesti enää pystytä selittämään, että minkä takia osa porukasta voi avoimesti tukea esimerkiksi niin kuin tällaista terroristijärjestöä. Niin vielä siihen ei ole merkkejä näkynyt, mutta toisaalta nyt kun otetaan nämä ensimmäiset potkut, tämä one down, niin herää toive, että näin todella saattaisi lopulta käydä. Se on totta. Silloin me ajateltiin, että nyt varmaan tulee muutos ilmapiiriin. Eihän tämä nyt voi jatkua näin, että jotkut suorastaan puolustavat tämmöistä terroristihyökkäystä, mutta sitten lyhyellä aikajänteellä tietenkään juuri mitään ei tapahtunut, vaan kierrokset meni vaan lujemmalle. Niin sitten siinä kohtaa oli sanalla, että voi ei, että täytyykö taas pettyä länsimaalaiseen kulttuuriin ja ihmiskuntaan. Mutta ehkä nämä vaikutukset tulee pienellä viiveellä tässä. Ja nyt tosiaan tähtäimessä on myös tässä kongressin kuulemisessa itseään juuri samoilla lauseilla edustaneet Claudine Gay, joka on Harvardin rehtori, ja Sally Kornbluth, joka on MITin rehtori. Ja heistä on alettu kaivamaan kaiken maailman jänniä juttuja, kuten plagiaattisyytöksiä ja sen sellaista. Eli nyt vaikuttaa siltä, että tässä on oikeasti mahdollisuus, että huippuyliopistojen rehtorit saa kenkää, ja se olisi sitten jonkin sortin semmoinen niin kuin dekapitaatio ehkä tälle niin kuin pahimmalle vokeilulle. Mutta ehkä ei tehdä samaa virhettä toistamiseen ja ajatella, että nyt jotain oikeasti muuttuu, koska sitten niin ei kuitenkaan käy. Mutta olisi tietynlainen varoittava esimerkkihän tämä on, että jos tässä kävisi 3/3, tai vaikka ei käviskään 3/3, mutta nyt yksi jo lähti, niin on se merkki siitä, että jonkunnäköinen rekyliliike on tapahtunut, että jossain on ainakin hetkessä jääty ihmettelemään, että tätäkö me halutaan, että oleks me niin tämän oppilaspopulaation talutusnuorassa, että jos he huutelee siellä kampuksen käytävillä
tällaisia narsistisia huutolauseita, niin pitääkö meidän jatkuvasti vaan niijata heille? Niin vastaus on, että ei. Joo, ja sitten siellä ei ole pelkästään opiskelijat asialla, vaan siellä on suuri kannatus myös henkilökunnan parissa tälle tällaiselle suppressiiviselle sananvapauskäsitykselle, jossa väärää mieltä olevat hiljennetään, potkitaan veke. Mutta siltä näyttää, kuulkaa, että ei ole liioiteltua sanoa, että tietyt länsimaalaiset instituutiot on vallattu. Ja mekin on usein tässä puhuttu vähän siitä, että vasemmisto on tehnyt, jos ei hidasta marssia, niin melko nopean 10 vuodessa on otettu yliopistot pitkälti omaksi leikkikentäksi ja savustettu ulos konservatiiviset professorit. Olennaista tässä tuntuisi olevan se, että se, kuka sen infiltraation on suorittanut, saattaakin olla autoritääriset regiimit, kuten arabien öljyvallat. Ja tähän tekee tästä piirun verran huolestuttavamman tästä asetelmasta. Ja nyt kun tämä Lähi-Itä liittyy vähän kaikkeen, niin Jenkeissähän rahalla saa ja hevosella pääsee, niin sitten kun tungetaan miljardeja flipperiin, niin saadaan aika paljon puhevaltaa näissä huippuyliopistoissa. Mutta siellä on myös kohtuullisen vahva tämä Israel-lobby, eli nämä ihmiset, jotka ajavat Israelin asiaa lähellä Yhdysvaltojen vallanpitäjiä. Mm-hmm. Joo. Niin se tuskin jää nyt tähän, vaan siinä otetaan nyt mittaa sitten, että kuinka paljon voi ostaa rahaa niillä petrodollareilla, ja kuinka paljon toisaalta Israelin ystävillä on valtaa ihan siellä Capitol Hillillä, missä niitä päätöksiä tehdään. Jännä nähdä, mutta tätähän tämä maailmanpolitiikka on onneksi vaan tässä taistelun näyttämönä esittäytyy tämmöinen, mitä mä sanoisin, ei tulevaisuuden kannalta niin merkittävä platformi. Eli tämä nyt on tällaista sarkasmia, mutta siis jos ajatellaan, että yliopistot muokkaavat aina sen uuden niin kuin sisään sysättävän aineksen kautta tulevaisuuden kuvaa ja eikö niin sitä tarmoa, että jos nyt yliopistoissa on ollut tietynlainen tällainen niin pohjavire käynnissä ja maailmankatsomuksillinen näkemys, niin sitten kun tämä populaatio pääsee työelämään ja sitten kun se vielä pääsee työelämässä lopulta niille johtaville paikoille, joka on niin kuin pyöreästi siinä 50 kinttailla tai myöhään 40, niin siihen menee vielä ehkä parikymmentä vuotta. Niin sitten on jännä nähdä, että miten tämän maailmankuvan möyhentävät ihmiset lopulta sitten hallitsee maailmaa. Onneksi semmoinen heiluriliike usein tapahtuu, että jos McCarthyn aikaan oltiin puisevan konservatiiveja ja jahdattiin välillä omia varjojakin, niin siitä ei sitten mennyt kuin reilu 10 vuotta, niin saatiin jo rakkauden kesä ja hipit, jotka taas sitten käänsi sen kulttuurin enemmän ehkä sinne vasemmalle laidalle. Otetaan vielä nopea tämä kuva, jossa näkyy, että ketkä kaikki sitä rahaa sinne työntää, jos otetaan vaikka 4 ylintä maata. Siellä on Qatar, Englanti, Kiina, Saudi-Arabia. Ja näistä on 3 meidän käsityksemme mukaan hirmuhallintoja. 3 näistä voisi nähdä jollain tavalla perusasetuksiltaan länsimaalaisia arvoja kontraavina, jopa niin kuin vihollismaina, sikäli kun puhutaan ihan näistä perusarvoista, joita yliopisto on perinteisesti edustanut. Eli kyllä tässä nyt taitaa olla sellainen ongelma, että Yhdysvaltojen instituutiot on vähän niin kuin vallattu, ja nyt kun katto on tulessa, niin voidaan olettaa, että jotain tapahtuu. Näytäisi vielä kerran se kuva. 5. nimittäin tässä listassa on yllättävä maa, Bermuda, tai mä en tiedä, onko se edes maa, eikö se ole brittien hallinnon alaisena. Siellä on kaikki miljardia rahat. Niin, siis sehän on tällainen veroparatiisi, jossa niin, jotka eivät halua välttämättä nimeä lehteen, niin työntävät aika sakeasti sinne näköjään fyrkkaa niin ikään. Nyt on Bermuda varmaan just se osasto, mistä tuli se 100 miljoonaa, joka sitten aiheutti tämän ensimmäisen potkualon. Just näin. Hei, otetaan vielä tähän loppuun pieni katsaus tieteen pariin. Hyönteiset, nuo pikkupörjäiset, miksi eivät ne valloita maailman meriä? Näin kysyy Hesarin Tieden nurkka. Ja kysymyshän on joku siinä mielessä aiheellinen. Luulisi, että tällaiset pikkushittiaiset niin kömpisi tuolla merien pohjia kuin vettä vaan. No välillä nyt näkee jossain järven pinnalla, mutta ei ne sitten taida sukeltaa kovinkaan hyvin. Vai mikä siihen on selityksenä, että hyönteiset, jotka on näin niin kuin eläinlahkona varmasti maailman menestyneet, jos niin kuin ruvetaan päitä laskemaan, mm-hmm. tai silmiä varsinkin. Niin minkä takia ne ei nyt sitten ole vallattanut meriä? Syy on geenissä.
joka tekee hyönteisille vankan, mutta kevyen kuoren. Ja tämä on vähän samanlainen kuin ne sukeltajan painoliivit, että jos kuori on inhottavan kevyt, niin sillä ei pääse sitten niin kuin scuba-daivaamaan helposti. No mutta eikö geenitkin muutu tässä niin kuin evoluution myötä, niin voisi kuvitella, että sinne kehittyisi joku sellainen ekstra paino, että hyönteistä voisi ruveta vallottamaan iljettävällä tavalla kaikkia maailman meriä ja no niin, puhtaita järviä. On se totta. Siis ihan esimerkkinä tässä vaikka sinivalas, niin sehän on vanha oli jo maan kamaralta, siis nisäkäs, joka on sitten pikkuhiljaa totuttautunut niin kuin takas mereen. Eli niin se on mennyt edes takas, kun ensin tuli jotain liskon näköisiä otuksia, jotka kömpi maaperällä ja sitten lopulta nisäkkäät menee takas. Niin, siinähän se outous juuri on ja esimerkiksi se pyrstö, mikä valalla on, niin, joka on sama kuin delfiinillä, eli sehän on ikään kuin väärinpäin. Eli tämä pyrstö on käsittääkseni niin kuin evoluution tuloksena muodostuneet jostain kahdesta takajalasta, jotka sitten polskivat eri suuntaan kuin kaloilla, joka on sivuttain. Joo. Kato vaan. Joo. Niin, tämä on joku tällainen, niin kuin, en mä tiedä, tyyliin norsun kokoinen, ehkä isompi maanisäkäs, joka on aikanaan alkanut ensin lotrailemaan siinä rantavesissä kastelemalla vähän varpaitaan, mutta sen jälkeen todennut, että fuck this shit, mä menen takaisin tonne. Mä aluin suoraan pohjaan. Niin. Ehkä tämä on hyvä hetki olla osa tätä evoluution ketjua, kun hyönteiset on kaikkialla, niin joutuu läiskimään kesäpäivisinä 100 tappoa per päivä. Niin kun ei ole vielä vallannut sitä merta, se olisi vielä inhottavampaa, jos ne sielläkin tulisi vastaan. Niin mä luulen kyllä, että kun hyönteisiä tässä on ollut vissiin vähän pidempään kuin montaa muuta, esimerkiksi nisäkkäitä, niin jos se olisi koittanut se aika, että he on sinne mereen menossa, niin ehkä se olisi nähty jo. No jonain päivänä sekin voi koittaa, sitä tiedä. No joo. No mutta täällä näin, tällaiset tiedot tällä kertaa. Hapen niukkuus kuulemma niin ikään rajoittaa hyönteisten merenvaltausta. Mä en vaan tiedä, heillä ei ole keuhkoja, mutta ilmeisesti happi sitten jotenkin muuten maistuu. Niin, älä rupea multa kysymään, miten hyönteinen hengittää. Niin. Menee pikkasen liian korkeaksi matematiikaksi meikäläiselle. Loppu yleissivistys kesken heti, kun päästään ala-asteen toisen luokan biologian kirjan kohdalle. Mutta sen sijaan, sitä mitä mä oon useasti ihmetellyt on, että sä ajattelet vaikka skorpioni, niin kuin maa-ötökkä. Hyönteinen, käsittääkseni hyönteinen, niin sehän jollain tavalla se muistuttaa kuitenkin rapua, joka on merenelävä. No vähän joo. Niin missä vaiheessa tehtiin pesäero esimerkiksi nyt näiden kahden ötökän välille? Niin, eli eikö mukaan ravut ole tavallaan hyönteisiä? Ja miksei ravulla voisi olla myrkkypiikkiä, se olisi innoittava lisä tuonne rapujuhliin. Kesämökin järven rantaan. Se olisi kinkkinen siinä, kun niitä eläviä rapuja heittelet sinne kattilaan, niin jos tuleekin. Jos tuleekin joku pieni isku, niin se voi olla kielteinen kokemus. Mutta rapukin on selkärangaton, nilviäinen. Jotenkin mun päässä se on jo aika lähellä kyllä hyönteistä, mutta ilmeisesti näin ei kuitenkaan ole. Ei. Ja mehän tiedämme jotain näistä asioista. Me ollaan Artokassa käyty syömässä langustiinin aivoja. Ah, totta. Me ollaan syöty niitä. Joo, nam. Oikein herkullista maistuu kanalle. No ei kyllä maistu. Joskus, en mä tiedä, onko se herkullista, mutta joskus pikkupoikana sä ehkä muistat, Tornissa sai pässinkiveksiä. Ja se oli jonkunnäköinen trademark-annos, että sitä piti kuulemma käydä maistamassa. Joo, mäkin joskus niitä maistanut. Mulle annettiin semmoinen, että maistaisi tosta. Sitten mä söin sen ja olin silleen, että no ihan hyvä, mitä tää oli. Kiveksiä. Saman tien tuli sellainen kolotus, joka kulki koko kropan läpi, mutta joo. No, kunhan ei ole omat kivekset, joita joutuu jystämään, niin ehkä se on kilpailuetu, sanoisin. Sallittujen juttujen rajoissa sitten. Se on just näin. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi. Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki.